Moi täältä Rautavaaran lukiosta Pohjois-Savosta. Mä hain tänne, koska halusin opiskella rauhallisessa paikassa. Täällä on pienet opiskelijaryhmät ja meno on tosi rentoa. Mun frendi Pete haluaa lukion jälkeen lääketieteelliseen, ja se on täällä lääketieteellis-luonnontieteellisellä linjalla. Pete on kehunut hurjasti syventävää opintojaksoa, joka valmentaa yliopiston pääsykokeita varten. Mun kämppis Usva on Peten kanssa samalla linjalla. Se on kiinnostunut luonnonsuojelusta ja on lähdössä ulkomaille tekemään ilmastonmuutokseen liittyvää vaikuttamisprojektia. Tää on pieni lukio pienellä paikkakunnalla. Se on yksi tämän paikan vahvuuksista. Kaikki opiskelijat ja opettajat tuntee toisensa ja opiskelijoista välitetään aidosti. Kantsii hakee tänne.